Ne tapasivat rautatammen, sinikellon ja liutin seurasta sen muurahaiskeon luota, jolla voikukka oli ensimmäisen kerran katsonut vuoren lakea. Rautatammi haisteli miehen kämmenkää. Kasvin sinipunaiset kukat keinuivat kevyesti varren päässä, kun rautatammi työnsi kuonaan sitä kohti. Älä pelästytä sitä, kapteeni, sanoi sinikello. Se saattaa lentää tiehensä. Eihän sen ole pakko siinä olla. Paikkoja on vaikka millä mitalla. Sinä ja sinun juttusi sinikello, sanoi rautatammi hyvän tuulisena. Meidän täytyy oppia tuntemaan tämä maasto. Puolia näistä kasveista en ole koskaan nähnyt. Tätä ei voi syödä, mutta punaluppua on paljon ja se on aina hyvää. Kärpänen asettui sen kipeälle korvalle ja se sävähti ja pudisti päätään. Pähkinä ilahtui nähdessään rautatammen paremmalla mielellä. Se oli juuri sanomaisillaan, että se toivoi rautatammen olevan siinä kunnossa, että se voisi liittyä muiden seuraan. Mutta rautatammi keskeytti sen ja alkoi kysellä. Onko teitä monta? se kysyi. Rair, vastasi isopää. Ovatko kaikki, jotka lähtivät kylästä, mukana? Joka kani, vastasi pähkinä ylpeänä, eikä kukaan ole vahingoittunut. Toki monikin tavalla tai toisella. Emme ole joutuneet ikävystymään, sanoi isopää. Kuka tuolla tulee? Minä en tunne häntä. Mansikka juoksi metsiköstä ja tullessaan kaniinien luo se alkoi tehdä samoja tanssieleitä päällään ja etukäpälillään, jotka ne olivat nähneet ennisymmäisen kerran sateisella pellolla ennen tuloaan suureen pesään. Se lopetti hämmentyneenä ja välttääkseen isopään moitteet puhui heti pähkinälle. Pähkinä raah, se sanoi. Rautatammi hätkähti, mutta ei sanonut mitään. Kaikki tahtovat viettää yön uudessa kylässä, ja he toivoivat kovasti, että kapteeni Rautatammi kertoisi, mitä on tapahtunut, ja miten hän on tullut tänne, mikäli on tarpeeksi hyvässä kunnossa. Me odotamme todella kovasti, sanoi pähkinä Rautatammelle. Tämä on mansikka. Hän liittyi mukaan matkalla, ja otimme hänet ilomielin vastaan. Luuletko, että kykenet tulemaan? Enköhän, sanoi rautatammi, mutta minä varoitan teitä. Jokainen kaniini, joka kuulee tarinamme, saa hallan sydämeensä. Puhuessaan se näytti itse niin synkältä ja surulliselta, ettei kukaan sanonut mitään. Ja kohta kaikki kuusi kaniinia hyppivät ääneti rinnettä ylös. Metsän nurkalla pyökkien pohjoispuolella olivat muut syömässä ja paistattamassa päivää. Katseltuaan ympärilleen rautatammi meni hopean luo, joka näykki viikan kanssa kelta -apilaa. Mukava nähdä sinut täällä, hopea, se sanoi. Kuulin, että teillä on ollut kovat oltavat. Ei meillä helppoa ole ollut, Pähkinä on tehnyt ihmeitä ja olemme velkaa aika tavalla tälle viikalle, sanoi hopea. Olen kuullut sinusta, sanoi rautatammi viikalle. Sinähän olet se kanini, joka näki kaiken edeltä käsin. Sinä kai puhuitkin Thearahille. Hän puhui minulle, sanoi viikka. Olisinpa kuunnellut sinua, mutta sille ei enää mitään voi, elleivät ohdakkeet ala kasvaa tammenteroja. Hopea, minulla on eräs asia mielessä, ja se on helpompi sanoa sinulle kuin pähkinälle tai isopäälle. Minulla ei ole mitään aikoimusta ryhtyä hankalaksi, pähkinälle nimittäin. Hänhän on nyt teidän ylikaniininne, sen näkee. Tuskin tunnen häntä, mutta hän on varmasti hyvä, sillä muuten te olisitte kaikki kuolleet, eikä nyt ole oikea aika kinastella. Jos muut kaniinit kyselevät, pyrinkö minä muuttamaan tilannetta, sanoisitko heille, että en pyri? Sanon, vastasi hopea. Iso pää tuli niiden luo. Vielä ei ole pöllöjen aika, mutta kaikki odottavat innokkaasti kuulevansa sinun tarinasi, rautatammi, ja he tahtovat mennä maan alle heti. Sopiiko se sinulle? Maan alle, mutta miten kaikki voivat kuulla jos menemme maan alle? Olin ajatellut puhua tässä, sanoi Rautatammi. Tule niin näet, sanoi isopää. Huna ja kenno teki vaikutuksen Rautatammeen ja Sinikelloon. Tämä on aivan uutta, sanoi Rautatammi. Miten kattoa pidetään ylhäällä? Ei sitä tarvitse pitää, sanoi Sinikello se on jo rinteessä kiinni. Ajatus on matkan varrelta, sanoi isopää. Siellä se makasi tien poskessa, sanoi sinikello. Älä hermostu, kapteeni. Olen kyllä hiljaa, kun alat puhua. Paras olla, sanoi rautatammi. Kohta kukaan ei tahdo enää kuulla vitsejä. Melkein kaikki kaniinit olivat tulleet alas, vaikka hunajakennossa oli tarpeeksi tilaa kaikille, se ei ollut yhtä ilmava kuin suuri pesä, ja tänä kesäkuun iltana se tuntui tukalalta. Salja on helppo viilentää, sanoi mansikka Pähkinälle. Suureen pesään kaivettiin aina kesällä käytäviä, jotka suljettiin talveksi. Me voimme kaivaa huomenna uuden käytävän illan puolelle niin, että tuuli pääsee sisään. Pähkinä aikoi juuri pyytää rautatammea aloittamaan, kun tädyke tuli saliin itäkäytävästä. Pähkinä, sinun tuota vieraasi, hiiresi, se tahtoo puhua kanssasi. Olin aivan unohtanut sen. Missä se on? Käytävän päässä. Pähkinä meni ylös. Hiiri odotti sitä. Menetkö nyt, sanoi pähkinä. Turvako nyt? Menen, Sanoin, sanoi hiiri. En odota, pollo, mutta sanon. Siinä autat hiiria. Kerta hiiri auttaa siinaa, siina tarvitset, haan tulee. Oi uiva frith, mutisi isopää, vähän matkan päässä käytävässä. Ja kaikki sen veljet ja sisaret, kohta niitä kuhisee koko kylä. Pyydäppä sitä vielä kaivomaan meille pari pesää. Pähkinä katseli, kun hiiri kulke, kulki pitkässä ruohikossa. Sitten se palasi hunajakennoon ja asettui rautatammen lähelle. Tämä oli juuri aloittanut. Luku 21. El ah rairahkin itkee. Rakastakaa eläimiä, niille Jumala on antanut ajattelemisen periaatteen ja huolettoman ilon. Sitä iloa älkää siis satuttako, älkää kiusatko eläimiä, älkää riistäkö niiltä iloa, älkää toimiko Jumalan ajatusta vastaan. Dostojevski, Karamazovin veljekset. Jokainen teko oikeudeton välillä nousevan ja laskevan auringon, se luina historiaan jäänyt on. V. H. Oden ja Christopher Isherwood. The Ascent of F6. Sinä yönä, jolloin te lähditte kylästä, Ousla ajettiin teitä etsimään. Miten kauan siitä tuntuukin olevan? Me seurasimme teidän hajuanne puron vartta, mutta kun kerroimme Hearahille, että te olitte ilmeisesti lähteneet myötävirtaan, hän sanoi, että ei ollut mitään syytä vaarantaa kaninin henkiä seuraamalla teitä. Jos kerran olitte menneet, niin mitäpä siitä sitten? Mutta kaikki jotka palaisivat, oli määrä pidättää. Minä siis lopetin etsinnät. Seuraavana päivänä ei tapahtunut mitään erityistä. Viikasta ja niistä kanineista, jotka olivat lähteneet hänen kanssaan supistiin kyllä. Kaikki tiesivät, että Viikka oli sanonut, että jotakin kamalaa tapahtuisi ja kylässä alkoi kiertää kaikenlaisia huhuja. Monet sanoivat, ettei jutussa ollut mitään perää, mutta muutamat olivat sitä mieltä, että Viikka oli saattanut nähdä ennalta miehiä tulossa pyssyjen ja frettien kanssa. Mitään sen kamalampaa he eivät pystyneet kuvittelemaankaan, pyssymiehet tai valkea sokeus. Paju ja minä puhuimme Fearahin kanssa. Hän sanoi, olen tuntenut elämäni aikana muutaman tuommoisen kaniinin, joka väittää, että hänellä on toinen näkö. Mutta heihin ei yleensä kannata kiinnittää huomiota. Ensinnäkin monet tekevät vain kiusaa. Heikko kaniini, jolla ei ole toiveita pärjätä tappelemalla, yrittää joskus tehdä itsensä tärkeäksi muulla keinoin. Ja profetointi on suosikkikeino. Hassua on se, että kun käy ilmi, että hän on väärässä, hänen ystävänsä eivät ole huomaavinaan mitään, kun hän vain esiintyy hyvin ja puhuu puhumistaan. Mutta sitten on olemassa sellaisia kanineja, joilla todella on tämä outo kyky, sillä se on olemassa. Sellainen kaniini saattaa ennustaa tulvan tai fretit ja pyssyt. No, joiltakin kaniineilta katkeaa juoksu. Mikä on vaihtoehto? Kylän evakuoiminen on jättiläisyritys. Osa kieltäytyy lähtemästä. Ylikaniini lähtee niiden kanssa, jotka suostuvat, hänen arvovaltansa joutuu ankaralle koetukselle, ja jos hän menettää sen, sitä ei niin vaan saadakaan takaisin. Parhaimmassa tapauksessa hänellä on iso, lessi joukko harhailemassa aukeallaan, mukanaan naaraita ja poikasia. Elilit suorastaan tungeksivat sellaisen joukon ympärillä. Lääke on tautia vaarallisempi. Melkein aina on parasta. Jos ajatellaan koko kylää, että kaniinit pysyvät visusti paikoillaan ja yrittävät parhaansa mukaan paeta vaaraa maan alle. Minä en tietenkään koskaan ajatellut sitä noin, sanoi Viikka. Täytyy olla faaraa, että ymmärtää tuon kaiken. Minulla oli vain hirveitä kauhukuvia. Oi, suuri kultainen Frity. Toivottavasti en enää koskaan näe niitä. En unohda niitä ikinä, en niitä enkä sitä yötä, jonka vietin marjakuusen alla. Maailmassa on suurta pahuutta. Se on lähtöisin ihmisistä, sanoi Rautatammi. Kaikki muut elilit tekevät, mitä niiden pitääkin tehdä, ja Frit liikuttaa niitä niin kuin hän liikuttaa meitä. He elävät maassa ja tarvitsevat ruokaa, mutta ihmiset eivät lepää ennen kuin ne ovat pilanneet maan ja tuhonneet eläimet. Mutta minä jatkan nyt tarinaani. Seuraavana päivänä alkoi iltapäivällä sataa, ajattelepa niitä kolontapaisia, joita kaavimme törmään, sanoi paatsama voikukalle. Kaikki olivat maanalla jauhomassa, jauhamassa ruohopalloja tai nukkumassa olin mennyt pariksi minuutiksi ylös päästämään rakan. Olin metsän reunassa aika lähellä ojaa ja näin, että vastarinteen portista sen litteän esineen luota tuli miehiä. En tiedä montako niitä oli, kolme tai neljä kai. Niillä oli pitkät mustat jalat ja ne polttivat valkeita tikkuja suussaan. Näytti siltä kuin ne eivät olisi menossa minnekään. Ne alkoivat kävellä hitaasti sateessa, katselivat pensasaitoja ja puroa. Jonkin ajan kuluttua he ylittivät puron ja lähtivät tallustelemaan kylää kohti. Aina kun ne näkivät kaninkolon, joku tökkäsi sitä ja ne puhuivat koko ajan. Muistan märkien seljankukkien ja valkoisten tikkujen tuoksun. Kun ihmiset tulivat lähemmäksi, menin takaisin maan alle. Kuulin vielä jonkin aikaa niiden tallustelevan ympärinsä ja juttelevan. Minä ajattelin, näillä ei ole pyssyjä eikä frettejä, mutta en ottanut rauhoittuakseni. Mitä Teara sanoi, kysyi hopea. Ei aavistustakaan. En kysynyt eikä kukaan muukaan minun tietääkseni. Menin nukkumaan ja kun heräsin, ylhäältä ei kuulunut mitään. Oli ilta ja päätin mennä Silfleille. Sade jatkui, mutta kuljeskelin siitä huolimatta vähän ja söin ruohoa. Mikään ei ollut muuttunut. Jonkun kolon suuta vain oli sorkittu. Seuraava aamu oli kaunis ja kirkas. Kaikki olivat silfleillä niin kuin yleensä. Muistan, että mustakoiso sanoi Thearaille, että hänen pitäisi varoa väsyttämättä itseään, kun hän oli jo vanha ja Theara sanoi näyttävänsä, kuka täällä vanha on. Mottasi mustakoisoa ja tönäisi hänet törmää alas. Sulassa sovussa tietysti, mutta hänen tarkoituksensa oli näyttää mustakoisolle, että yli kaniinista oli vielä tappeluun minä olin tuona aamuna menossa salaattia hakemaan ja jostakin syystä päätin lähteä yksin. Yleensä salaatin hakuun lähtee kolme, sanoi isopää. Totta, yleensä retkellä on kolme kaninia, mutta minulla oli jokin hyvä syy lähteä yksin tuona päivänä. Aivan oikein. Teki mieli käydä katsomassa, olisiko varhaisia porkkanoita. Oletin, että ne olivat juuri kypsyneet, ja arvelin, että minun oli parasta mennä yksin, kun aikomukseni oli seikkailla vieraissa puutarhan kolkissa. Olin poissa melkein koko aamun, eikä Nifrithiin ollut enää pitkä aika, kun kuljin metsän läpi. Tulin hiljaista rinnettä, useimmathan käyttivät mieluummin vihreää aitaa, mutta minä käytin melkein aina hiljaista rinnettä. Olin metsän harvassa päässä, siinä missä se tulee lähelle aitaa, ja huomasin vastapäisen mäen päällä, kujalla, rududun. Se seisoi portilla lähellä litteää lautaa, ja siitä tuli monta ihmistä. Niiden mukana oli poika, jolla oli pyssy. Sitten ne ottivat esiin isoja, pitkulaisia esineitä. En osaa kuvata niitä. Ne oli tehty samanlaisesta aineesta kuin rududu, ja ne näyttivät painavilta. Sillä yhtä kantamaan tarvittiin aina kaksi miestä. Miehet veivät ne niitylle, ja maan päällä olevat kaniinit menivät alas. Minä jäin ylös. Olin huomannut pyssyn ja oletin, että ne rupeaisivat käyttämään frettejä ja ehkä verkkojakin. Jäin siihen, missä olin, ja tarkkailin. Ajattelin, heti kun saan selville, mitä ne aikovat, menen varoittamaan Tearahia. Miehet puhuivat ja polttivat valkoisia tikkuja ja puhuivat. Ihmisillä ei ole koskaan kiire. Sitten yksi otti lapion ja alkoi täyttää kaikkia löytämien koloja. Aina kun se tuli kololle, se kaivoi ruohoa ja maata aukon yläpuolelta ja tukki sillä kolon. Jouduin ymmälle, sillä frettien tarkoitus on ajaa kaniinit ulos. Mutta oletin, että ne jättäisivät muutamia koloja auki ja laittaisivat niihin verkot. Frettien kanssa olisi kyllä ollut tyhmää tehdä niin, sillä suljettuun käytävään joutunut kaniini saisi surmansa maan alla, eikä ihminen saisi frettiään kovin helposti takaisin. Älä puhu liian synkkiä, sanoi pähkinä, sillä liutti vapisio ajatellessaan tukittua käytävää ja takaa ajavaa frettiä. Liian synkkää, niinkö sanoit, vastasi rautatammi katkerasti. En ole vielä päässyt alkuunkaan. Tahtooko joku pois? Kukaan ei liikahtanutkaan ja hetken päästä se jatkoi. Sitten yksi mies haki pitkiä ohuita, taipuvaisia vehkeitä. Minä en tiedä, miksi kaikkia ihmisten tavaroita sanotaan, mutta ne näyttivät niin kuin pitkiltä oksilta. Jokainen mies otti yhden ja kiinnitti siihen painavan esineen. Kuului sihinää ja, teidän on varmasti vaikea käsittää, ilma alkoi käydä huonoksi. Minunkin nenääni tuli tätä ainetta, mitä niistä oksista pursui, vaikka olin vähän kauempana. En nähnyt mitään ja järki pimeni. Tuntui kuin olisin pudonnut. Yritin hypätä ja juosta, mutta en tiennyt missä olin ja huomasin juosseeni metsän reunaa miehiä kohti. Pysähdyin viime hetkellä olin suunniltani enkä enää muistanut ollenkaan, että minun piti varoittaa Tearahia. Minä vain istuin paikoillani. Miehet panivat oksan jokaiseen koloon, jonka ne olivat jättäneet auki, ja sitten ei vähän aikaan tapahtunut mitään. Sitten näin purtojuuren. Muistatteko purtojuuren? Hän tuli ulos erästä kolosta pensasaidan luota. Miehet eivät olleet huomanneet sitä koloa. Näin heti, että hän oli haistanut tätä ainetta. Hän käyttäytyi ihan holtittomasti. Miehet eivät vähän aikaan nähneet häntä, mutta sitten yksi nosti kätensä osoittaakseen, missä hän oli, ja poika ampui hänet. Se ei saanut häntä tapetuksi, ja hän alkoi kiljua, ja yksi miehistä meni hänen luokseen, nosti ilmaan ja löi voi hyvin olla, ettei hän kärsinyt kovinkaan, sillä se huono ilma oli tehnyt hänet aivan kaistapääksi, mutta olisin mieluummin ollut näkemättä. Sitten mies tukki sen kolon, josta purtojuuri oli tullut ulos. Myrkyllinen ilma oli jo tähän mennessä kulkeutunut läpi käytävien ja pesien. Voin kuvitella, millaista se oli. Et voi, sanoi sinikello. Rautatammi vaikeni ja sinikello jatkoi. Kuulin melskeen ennen kuin haistoin mitään. Naaraat haistoivat sen ensin ja jotkut alkoivat pyrkiä ulos. Mutta ne, joilla oli poikaset, eivät suostuneet jättämään niitä ja kävivät jokaisen kaniinin kimppuun, joka tuli lähelle. He olivat valmiit tappelemaan suojellakseen poikasiaan pian käytävät olivat tupaten täynnä kanineja jotka ryömivät ja rämpivät toistensa yli he pyrkivät ulos totuttuja käytäviä pitkin ja saivat havaita että ne oli tukittu jotkut onnistuivat kääntymään mutta eivät päässeet takaisin koska vastaan tuli yhä lisää kanineja ja käytävissä alkoi olla yhä enemmän kuolleita ja elävät repivät heidät riekaleita. En ymmärrä, miten selvisin. Mahdollisuus oli yksi tuhannesta. Olin pesässä lähellä yhtä niistä koloista, joita miehet käyttivät. Ne metelöivät aika lailla työntäessään sitä oksan tapaista sisään, ja minä sain sellaisen kuvan, ettei se toiminut kunnolla. Heti kun haistoin aineen, hyppäsin ulos pesästä, mutta olin vielä jokseenkin selväjärkinen. Tulin käytävän päähän juuri kun miehet ottivat oksan pois. Ne katselivat sitä kaikki ja puhuivat, eivätkä nähneet minua. Käännyin aivan käytävän suulla ja painuin taas alas. Muistatteko takakäytävän? Tuskin kukaan käytti sitä meidän elinaikanamme. Se oli mahdottoman syvä, eikä johtanut oikein mihinkään. Kukaan ei tiedä, kuka sen on tehnyt. Varmaan Frit opasti minua, sillä menin suoraan takakäytävään ja aloin ryömiä sitä pitkin. Välillä jopa kaivoin. Maa oli aivan irtonaista ja siellä oli kiviäkin. Ylhäältä käytävään yhtyi unohdettuja kuiluja ja kanavia ja niitä pitkin kantautui kauheita ääniä. Avun huutoja, äitejään ruikuttavien poikasten vikinää, Ouslan määräysyrityksiä kaniinien sadattelua ja tappelua. Kerran yhdestä kuilusta törmäsi alas kaniini, joka raapaisi kuonoaan, kuonoani niin kuin puusta putoava hevoskastenjan pähkylä syksyllä. Se oli keltamo, hän oli kuollut. Minun oli pakko repiä hänet ennen kuin pääsin hänen ylitseen. Käytävä oli niin matala ja kapea, ja sitten jatkoin matkaani. Haistoin huonon ilman, mutta oli niin syvällä, että pahin ei ilmeisesti ulottunut sinne asti. Äkkiä tajusin, että seurassani oli toinen kaniini. Ketään toista en tavannut koko takakäytävässä. Se oli puna-alpi ja huomasin heti, että hänen laitansa oli kehnosti. Hän pärski ja huohotti, mutta pystyi kuitenkin kulkemaan. Hän kysyi, olinko kunnossa, mutta sanoin vain – Miten pääsemme ulos? Minä näytän, jos autat minua, hän sanoi. Minä siis seurasin häntä, ja aina kun hän pysähtyi, hän unohti yhtä mittaa, missä olimme. Tyrkkäsin häntä rajusti. Minä purinkin häntä kerran. Pelkäsin koko ajan, että hän kuolee ja tukkii käytävän. Viimein rupesimme nousemaan, ja tunsin raittiin ilman. Olimme tulleet yhdelle niistä käytävistä, jotka vievät metsään. Rautatammi jatkoi. Miehet olivat tehneet työnsä huonosti. Joko ne eivät tienneet metsän kolosta tai eivät viitsineet tulla niitä tukkimaan. Melkein kaikki niitylle nousseet kaniinit ammuttiin, mutta näin, että kaksi pääsi pakoon. Toinen oli Nirppa, mutta toisen nimeä en muista. Melu pelotti ja olisin itsekin juossut, mutta odotin, tulisiko Thearaa. Jonkin ajan kuluttua käsitin että metsässä oli muitakin kanineja. neulanen oli siellä ja valvatti ja saarni kokosin yhteen kaikki jotka sain ja käskin heidän pysyä visusti suojassa kesti kauan ennen kuin miehet lopettivat he ottivat oksansa tapaiset pois koloista ja poika kantoi ruumiit käpillä rautatammi vaikeni ja painoi kuononsa isopään kylkeen Älä siitä sen enempää, sanoi pähkinä rauhallisella äänellä. Kerro, miten pääsitte pois. Ennen sitä, jatkoi rautatammi, ennen sitä tuli suuri rududu kujalta niityllä. Se ei ollut sama, jolla miehet olivat tulleet. Siitä lähti valtava meteli ja se oli keltainen, keltainen kuin rikka sinappi ja edessä oli suuri hopeanvärinen kiiltävä osa jota se piteli jättimäisten etukäpäliänsä varassa. En osaa kuvata sitä teille. Se oli saman näköinen kuin Inlei, mutta laakea eikä yhtä kirkas. Ja tämä vehje, miten sen selittäisin? Tämä vehje repi niityn kappaleiksi. Se hävitti niityn. Rautatammi keskeytti taas puheensa. Kapteeni, käsitämme, että olet nähnyt niin hirveitä, ettei niitä voi edes kertoa, sanoi hopea. Mutta eihän tuollaista voi tapahtua. Panen henkeni pantiksi, sanoi rautatammi vavisten. Se kaivautui maahan ja työnsi edellään suuria maalohkareita, kunnes koko niitty oli hävitetty. Niitty muuttui saman näköiseksi kuin karjan kahlaamo talvella, eikä enää voinut sanoa, missä mikäkin niityn paikka oli ollut metsän ja purojen välissä. Se työnsi edellään maata ja juuria ja ruohoja ja pensaita ja muutakin, mitä maan alla oli ollut. Pitkän ajan päästä menin takaisin metsän poikki. Olin unohtanut, että kaniinit piti koota yhteen, mutta tapasin kuitenkin kolme. Sinikellon, punaalpin ja nuoren kannusruohon. Kannusruoho oli ainoa Ouslan jäsen, jonka tapasin, ja kysyin häneltä Tearahista, mutta hän ei saanut järjen sanaa suustaan. En ole saanut selville, mitä tearahille tapahtui. Toivottavasti hän kuoli nopeasti. Punaalpi oli päästään pyörällä ja puheli sekavia, emmekä minä ja sinikello olleet paljon paremmassa kunnossa. Jostakin syystä pystyin ajattelemaan vain isopäätä. Muistin, miten olin mennyt pidättämään häntä tappoaikeissa, ja minusta tuntui, että minun pitäisi etsiä hänet jostakin ja sanoa hänelle, että olin ollut väärässä. Mitään muuta mielekästä ajatusta ei minulla ollut. Me lähdimme nelisin vaeltamaan ja ilmeisesti kuljimme puoli ympyrää, sillä hyvän aikaa kuljettuamme saavuimme purolle entisen niittymme alle. Seurasimme puroa myötävirtaan ja tuona yönä, kun olimme vielä metsässä, kannusruoho kuoli. Hän oli vähän aikaa järjissään ennen kuolemaansa. Ja muistan osan siitä, mitä hän sanoi. Sinikello oli toistellut, että ihmiset vihaavat meitä sen tähden, että me ryöväämme peltoja ja puutarhoja, ja kannusruoho vastasi. Eivät ne sen takia kylää hävittäneet, ne tekivät sen siksi, että kylä oli tiellä. Ne tappoivat meidät, koska niitä huvitti. Pian tämän sanottuaan hän nukahti, ja kun me säikähdimme jotain ääntä ja yritimme herättää hänet, huomasimme, että hän oli kuollut. Me jätimme hänet siihen ja jatkoimme matkaa, kunnes tulimme joelle. Sitä minun ei tarvitse kuvata teille tiedän, että olitte siellä. Me tulimme sinne aamulla. Me arvelimme, että te olisitte jossakin lähistöllä ja kuljemme rantaa myöten vastavirtaan etsienteitä. teitä. Pian me löysimme paikan, jossa olitte kaikesta päätelleen ylittäneet joen. Siellä hiekassa jyrkän törmän juuressa oli jälkiä vaikka millä mitalla ja kolmisen päivää vanhaa rakaa. Jäljet eivät jatkuneet myötävirtaan, eivätkä vastavirtaan, joten päättelin, että olitte menneet joen yli. Uin yli ja löysin jälkiä toiselta rannalta. Sitten tulivat toisetkin. Vesi oli korkealla. Te pääsitte luultavasti vähemmällä ennen sadetta. Joen toisella puolen avautuivat pellot. Avautuvat pellot eivät miellyttäneet minua. Joku mies käveli ympärinsä pyssyolalla. Otin toiset kaksi mukaan ja menimme tien yli ja saavuimme ikävälle seudulle kanervaa ja pehmeää mustaa maata. Meillä oli siellä aikalailla vaikeuksia, mutta löysin jälleen kolme päivää vanhaa rakaa. Missään ei näkynyt kaniinin koloja ja tulin siihen tulokseen, että jäljet olivat teidän. Sinikello oli kunnossa, mutta puna alpi oli kuumeinen ja pelkäsin, että hänkin kuolisi. Sitten meitä onnesti. Tai niin me luulimme. Tuona yönä me tapasimme nummen laidassa lessin, vanhan karskin kaniinin, jonka kuono oli naarmuinen ja täynnä arpia, ja hän kertoi meille, että lähistöllä oli kanikylä, ja näytti vielä tienkin. Me tulimme taas metsiin ja pelloille, mutta olimme niin väsyneitä, että emme ryhtyneet etsimään kylää. Me ryömimme ojaan, eikä minulla ollut sydäntä pyytää kumpaakaan toveriani pysyttelemään hereillä. Yritin itse valvoa, mutta siitä ei tullut mitään. Milloin tämä tapahtui? kysyi pähkinä. Toissa päivänä aikaisin aamulla. Kun heräsin, nifrit oli vielä aikaa. Oli aivan hiljaista ja tunsin vain kaniinin hajua, mutta vaistosin heti, että jotakin oli vialla. Herätin sinikellon ja olin juuri aikeissa herättää puna kun tajusin, että ympärillämme oli liuta kanineja. He olivat suuria, mahtavia koiraita ja tuoksuivat hyvin kummalliselta, niin kuin... niin kuin... Me tiedämme miltä, sanoi Viikka. Sitä minä arvelinkin, yksi heistä sanoi. Minun nimeni on Esikko. Keitä te olette ja mitä teette täällä? En pitänyt hänen puhetta vastaan, mutta en nähnyt mitään syytä, miksi he olisivat tahtoneet meille pahaa. Ja niin kerroin hänelle, että olimme tulleet kaukaa ja etsimme eräitä kylästämme lähteneitä kaniineja. Pähkinää, viikkaa ja isopäät. Heti kun olin lausunut nimet, kaniini kääntyi muu, muiden puoleen ja huusi. Arvasin sen! Repikää heidät kappaleiksi ja he kävivät joukolla meidän kimppuumme. Yksi repi minulta korvan ennen kuin sinikello sai hänet työnnytyksi loitommalle. Me tappelimme ylivoimaa vastaan. Aluksi olin niin ällikällä lyöty, että en osannut tehdä oikein mitään. Mutta hassuinta oli se... Että, he va, että vaikka he olivat niin isoja ja huusivat verta, heistä ei ollut tappelijoiksi. He eivät tienneet taistelemisesta tuon taivaan lista. Sinikello löi muutaman kaksi kertaa isomman kaniinin tajuttomaksi ja vaikka korvastani valui virtanaan verta, en ollut kunnolla vaarassa kertaakaan, mutta heitä oli kuitenkin liian monta, ja meidän oli pakko lähteä pakoon. Sinikello ja minä olimme juuri päässeet ylös ojasta, kun tajusin, että puna Alpi oli jäänyt sinne. Minähän kerroin jo, että hän oli sairas, eikä hän herännyt ajoissa. Kaiken kokemansa kauheuden jälkeen puna Alpin osaksi tuli kuolla kaniinin käpälästä. Mitä siihen sanotte? Se on huutava vääryys, sanoi mansikka ennen kuin muut ehtivät puhua. Rautatammi jatkoi. Me juoksimme pellolla joen vartta ylös. Muutama kaniini ajoi meitä yhä takaa ja äkkiä ajattelin. Yhdestä minä teen kuitenkin selvän. Ei tehnyt mieli juosta henkensä edestä näyttämättä niille sen jälkeen mitä puna-alpille oli tapahtunut huomasin, että se esikko oli muiden edellä ja muista erillään, ja annoin hänen saada minut kiinni. Sitten käännyin yhtäkkiä ja kävin päälle. Sain hänet maahan ja olin juuri repimäisilläni hänet kappaleiksi, kun hän vinkui. Minä kerron, minne ystäväsi ovat menneet. Pidä kiirettä, sanoin minä takajalat hänen vatsansa päälle. He menivät ylängölle, hän huotti. Noille korkeille vuorille, jotka näkyvät kaukana, eilen aamulla olin kuin en olisi uskonut häntä ja olisin aikeissa tappaa hänet, mutta hän ei perunut puheitaan ja minä päästin hänet raapaistuani muutaman kerran. Ilma oli kirkas ja ylänkö näkyi hyvin.